mitähän on tuohon pintaiseksi halvemmat pyöreät siriimillisen pitkät. No 50 metriä tuonne liiterille. Malopiste. Riittävän pieni. Kyllä näillä pitäis nähdä. Tämmöselle testistä. Tuossa noin 2 metrissä. Mitä eli? 3 metriä. Ja siinähän se pirullainen päivän valossa. Mallihan on tosiaan Sirien MS-103, mikä löytyy myös Sirien valmisteena sivuilta. Hintaiseksi se kohtuullisen jämäkä olo. Ja tämä on tosissaan oikea talo. Nyt minä olen harmi. Referenssiluvuksi ilmoitetaan 20, mutta kuten näette, niin todellinen referenssi on varmaan lähempänä.